Nordea-rahoituksen A1-autorahoitus on helpoin tapa hankkia auto. A1.fi-verkkopalvelun avulla kulkupelin hankkiminen on entistä helpompaa. Vanhan auton antaminen vaihdossa on vaivatonta. Oman auton hinta-arviointi onnistuu helposti Suomen ensimmäisellä Tullin tietoihin perustuvalla maksuttomalla hinta-arviolaskurilla, jollainen löytyy vain uudesta A1.fiistä. Uutta tai käytettyä autoa etsiessä tarvitsee vain tietää, kuinka suuren summan auton osamaksuun on valmis käyttämään kerran kuukaudessa. Autotorilta löytyy vaihtoehtoja mitä erilaisimpiin auton tarpeisiin. Oli perheen koko tai harrastuksen tilatarve millainen hyvänsä. Jos sopivaa autoa ei heti sattuisi löytymään, käyttöön voi ottaa hakuvahdin, joka kertoo automaattisesti, kun palveluun tulee myyntiin sopiva auto. Kun sopiva auto on löytynyt, tarvitsee vain kävellä autoliikkeeseen. Liike hoitaa kaikki sopimusasiat alusta loppuun ja rahoituspäätöksenkin saa samalla istumalla. Sopivimman luottoajan voi valita itse 1–5 vuoteen. A1.fi palvelee koko sopimuskauden ajan ja tarjoaa hyödyllistä tietoa esimerkiksi osamaksusopimuksen yksityiskohdista ja mahdollisten muutosten tekemisestä. Ja sitten kun uuden auton osto on taas ajankohtaista, ajoneuvon löytäminen, hankinta ja sopimuksen uusiminen on vaivatonta. A1.fi on aina nopein apu, kumppani ja tiedon lähde A1-asiakkuuteen liittyen.